Noniin, morjens, mä oon Marianne. Ja mä oon Kalle. Tänään ruvetaan tekemään yrityksen kannattavuuslaskelma. Tänään tehdään siis kannattavuuslaskelmaa. Kannattavuuslaskelma on elintärkeä osa yrityksen alkuvaiheen suunnittelua. Yrityksen kannattavuuslaskelmaa tehdään sen takia, että yrittäjä tietää, paljon siihen liittyy kuluja, paljon pitää tulla myyntejä, että se homma ylipäänsä on kannattavaa ja paljon sitten voisi jäädä viivan alle. Ja kannattavuuslaskelmaa tarvitaan muun muassa rahoituksen hakemiseen. Sitä kaipaavat haluavat nähdä pankit, TE-toimisto ja muutkin mahdollisesti, jotka ovat mukana yritystoiminnassa. Niin ja ennen kaikkea se yrittäjä itse. Kyllä, se on todella tärkeä väline yritystoiminnan suunnitteluun niin alkuvaiheessa kuin myöskin toimivalla yrityksellä, kun esimerkiksi tehdään investointeja. Yritystulkista löytyy hyviä pohjia kannattavuuslaskelmaan. Muitakin pohjia löytyy ja voi käyttää, mutta se on semmoinen kattava, mitä me tykätään käyttää. Ja sinne yritystulkkiin löytyy linkki esimerkiksi kursorin verkkosivujen kautta. Sieltä löytyy suorat ohjeet siitä, mistä pystyt lataamaan itsellesi esimerkiksi laskelma YT5. Yritystulkin laskelmapohjassa ekalla sivulla käydään kustannuksia, eli mitä kuluja siihen toimintaan liittyy. Ja useimmiten alkuvaiheessa, varsinkin toiminimiyrittäjillä, suurimmat kustannuserät ovat omat palkat, yrittäjän eläkevakuutukset ja toimitilakulut. No toisella sivulla mietitään sitten myyntejä. Kuinka paljon se tuote voi maksaa, kuinka monta erilaista tuotetta mulla on myynnissä, kuinka paljon sen hankinta maksaa mulle, eli mikä on se myyntikate sitten loppupelissä ja ennen kaikkea kuinka paljon niitä tuotteita tai palveluita pitää käydä kaupaksi, että sinne viivan alle oikeasti jää jotain. Ja tämä myyntiosuus on erinomainen tilaisuus miettiä myöskin palvelujen tuotteistusta. Eli siellä on mahdollisuus jo pohtia konkreettisesti sitä, mitä myydään asiakkaalle ja tosiaan se, että mitä se maksaa, verrata hintoja esimerkiksi kilpailijoiden vastaaviin tuotteisiin ja tietysti se, onko sinulla yrittäjänä aikaa tehdä se kaikki myynti, jota olet sinne myyntiarvioon kirjoittanut. Sitten kolmannella sivulla on investointi- ja rahoituslaskelma. Alkuvaiheessa yrittäjälle tulee varmasti erilaisia investointeja. Täytyy hankkia koneita, laitteita, raaka-aineita, jotta se toiminta pääsee käyntiin. Ja hyvin oleellinen osa sitä alkuvaiheen toimintaa on alkuvaiheen rahoitus, eli raha, jolla se yritystoiminta lähtee käyntiin. Tätä rahoitusta nimitetään käyttöpääomaksi. Usein yritystoiminnan käynnistäminen vaatii joka tapauksessa useita tuhansia euroja. Ja rahoittajat totta kai miettii sitten sitä, että onko se suunnitelma realistinen, voiko se mennä sen mukaan, mitä siihen kannattavuuslaskelmaan on kirjoitettu. Kannattaa tosissaan miettiä rehellisesti ja olla rehellinen niiden lukujen kanssa ja miettiä, kuinka paljon ne palvelut ja tuotteet, mitä oikeasti joutuu ostamaan, maksaa. Koska kukas ne muu sitten maksaa, jos ei rahaa löydy, niin yrittää itse. Tässä oli kaikki tällä erää. Kannattavuuslaskelma on semmoinen dokumentti, josta varmasti herää kysymyksiä. Mikä tää on, mitä mä teen, mitä tää tarkoittaa. Laita näitä kysymyksiä tonne ruudun alareunaan ja tule käymään. Me neuvotaan laskelman tekemisessä todella mielellään. Se on moro. Se on moro. Tuu kattoo lisätietoja meidän nettisivuilta, Facebookista. muista somekanavista tai sit voit ihan vaan tulla käymään. Tervetuloa. Tukka hyviä. Tukka suorassa ja ei mitään, kaikki on kaikki hyvin. Okei, selvä.